2003 syntyneiden U16 poikien maa joukkuetapahtuma täällä Eerikkilässä ohi. Mukana myös 2002 syntyneet sparraamassa U16 poikia. Haastattelussa päävalmentaja Jussi Huovinen. Miten tapahtuman läpivienti onnistui? No, jos nyt mietitään meidän tiimin kohdalta tapahtuman läpivientiä, niin aika kova haaste oli. Lähdettiin ehkä hakkaamaan pikkusen liian iso pala aluksi poikien kanssa, mutta loppua kohden selkeästi parani. Ja sitten jos mietitään yleisesti tapahtuman läpivientiä, niin oli aika hieno tapahtuma kaikin puolin. Sekä VAT, valmentajan ammattitutkinto-opiskelijoille, että sitten varmasti 02 ikäluokalle myös. Niin, mikä oli itse asiassa tapahtuman anti U16 maajoukkueelle? No mä uskoisin, että yritettiin tavallaan tuua sinne työkalupakkiin ehkä erilaisia tapoja tehdä tätä hommaa, että tavallaan tietyt asiat, mikä tuolla toistuu tällä hetkellä yleisesti, jos katsoo Suomen pelaamista, lähinnä tuolla liigajoukkueet ihan junnupuolella kanssa, niin siellä aika hurja määrä tehdään liikkeitä liikkumisen vuoksi. Ja ehkä nyt lähdettiin sitten pikkusen jarruttaan poikia siinä, eli ottaa vähän liikkeestä pois. Iso ajatus, pitäisi saada ajatus siihen liikkeeseen, pitäisi saada ajatus siihen syöttämiseen, eli käytännössä jos liikut, niin sillä pitäisi pystyä saamaan jotain informaatiota, ja sitten taas jos sä syötät, niin sillä pitäisi myös joku informaatio saada tavallaan siitä, että miten vastustaja pelaa, eli niillä on kaikilla liikkumisella ja syöttämisellä on joku merkitys. Ja turhia liikkeitä ei tehtäisi ihan niin paljon, mitä ehkä viime projektissa tehtiin. Miten pelaajat muuten otti nämä 3 päivää täällä Eerikkilässä? Puitteet ainakin hulppeet, eikö vaan? No joo, kyllä taas saa aika ison kiitoksen Eerikkilälle antaa, että homma kyllä toimii vimoisen päälle ja usko, että jätkilläkin jäi äärettömän hyvä fiilis tästä tapahtumasta. Hyvin rento ilmapiiri ja ehkä niin kuin jos mietitään ryhmänä, niin uskon, että ryhmäytyivät aika syvästikin ja se oli yksi iso tavoite. Meillä oli kumminkin 2 joukkuetta, 2 12 pelaajan joukkuetta rakennettiin plus maalivahit päälle 3 molemmilla. Niin iso haaste oli varmasti se ryhmäytyminen, mutta jotenkin tuli semmoinen fiilis tuolla, kun kopissa oltiin ja keskusteltiin, että siellä oli oikeasti joukkue, jossa oli 27 pelaajaa, eikä niinkään 2 joukkuetta. Mukana oli myös opiskelijavalmentajia suorittamassa VAT-tutkintoa käsittääkseni, ja mikä se oli heidän panos ja suoritus kautta suoriutuminen täällä 3 päivän aikana? Mun on hirveän vaikea tässä vaiheessa siihen sanoa yhtään mitään, että käytännössä mun keskittyminen oli ihan täysin tuossa U16-projektissa. Muutamien yksilöiden kanssa 02 ikäluokasta pelaajien kanssa rupaatelluja olivat tyytyväisiä ja Rantalan Jakke antoi vattiopiskelijoille myös sparria koko ajan ja mitä tuossa myös opiskelijoiden kanssa juttelin, niin olivat kyllä äärettömän tyytyväisiä. Onhan tämä siis prosessina niin kuin aika uskomaton, jos mietitään, että me ollaan muutama lähijakso tuossa vedetty ja mietitty tätä, että miten tämä lähdetään vetämään tämä koko homma läpi ja sitten ihan konkreettisesti valmentajat pääsee valmentamaan Suomen huippuyksilöitä 02 ikäluokassa, niin onhan se nyt niin kuin opiskeluprosessina aika älytön. Miten tästä eteenpäin? Tuleeko tästä perinne ja mitä ensi kerralla tehdään mahdollisesti vielä paremmin? No jos se mun päätettävissä olisi, niin kyllä tästä perinne pitäisi tehdä, mutta tosiasia on se, että pitää nyt myös niin kuin katsoa videolta vähän peliä ja miettiä sitä, että minkälaiseen haasteen 02 ikäluokka sai tästä ja taas pystykö, tai saiko 03 ikäluokka ehkä liian kovan haasteen. En osaa vielä siihen sanoa, koska pitää katsoa aika paljon vielä videoita läpi, mutta ainakin näin niin kuin lähtökohtaisesti, jos miettii, niin, ja mitä jonkun verran videoita tuosta katsonut, niin luulisin, että saatiin se, mitä toivottiin, ja ihan eri tilanne on lähteä kohti Tšekkiä tässä vaiheessa. Miten U16 maajoukkojen kausi jatkuu? Eli tammikuussa FPA-tapahtuma, siellä kokoontuu 03 ikäluokan parhaat. Siellä taas saadaan pikkusen dataa enemmän ja tarkoituksena on nimenomaan, että päästään tarkkailemaan maajoukkuetiimin kanssa
tarkemmin sitä toimintaa pelaajilta. Ja sitten sen jälkeen olisi se Tsekin reissu luultavasti huhti-toukokuussa. Ja ehkä niin kuin isoin asia on se prosessi, mikä lähtee käyntiin. On osan kanssa jo lähtenyt tuolla seurajoukkueiden kanssa, mutta jatketaan, otetaan enemmän porukkaa siihen mukaan ja ruvetaan käymään asioita läpi ja miettimään yhdessä seurojen kanssa, että millä tavalla pystytään niitä yksilöitä kehittämään parhaalla mahdollisella tavalla. Niin se on varmaan se yksi iso prosessi, joka tässä kulkee mukana. Mutta yhdessä maajoukkueena ollaan seuraavan kerran vasta reissun päällä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia, kiitoksia.